Eli minä Scope vastaa Dolge ja mä en tiedä mitä tästä tulee, kun mä pelaan aina Dolgenkaan. Mä pelaan nyt eka kerran elämässä mun paras kaveri vastaa kunnolla. Tää on aika hullu. Hyvät aset periaatteessa. Mä mietin, että olisiko... Itse mä oon vähän jännittää, kun mä tiedän, että Tatu saa sniperin tai skopelin ihan varmasti jostain. Niin Tatu on semihyvä sille. Niin tuota mä vaan mietin sitä. Joo, Fortniteissa ei snippluttaminen on mikään mun maailman vahvuus, koska se on kumminkin niin iso. Se droppi ja se on niin myöhäs tulee se luoti, että... Niin. Tottunut pelaa päfää, niin... Totta. Karri on ihan kiva. Tai miten toi alue lähtee menee nyt? Joo, tossa oli huono toi hauli. Mennäs. Saltiin. Mitä tietysti? Mä ei yhtään tiedä. Vähän tuu tietää, mihin ne olis voinu ländää. Niin tää ois silleen vähän helpompaa, mut ku... Mä veikkaan tiltettiin. Niin. En mäkään tiiä. Koska... En mä oikein tiedä, ei se tilteli oo hirveen iso luuttipaikka. No, kyllä sieltä aika hyvät luutit saa ihan rehellisesti. No en tiiä. No joo, ehkä mä oon vaan huono. Sä saat nyt kahdesta. Tää on muuten yksi ylimääräinen iso sieli, jos tarvit. Joo, ei mulla mahu. Kyllä mulla on kyllä noin pikku okay. Sieltä D4 ja KPL. Tiedätkö mitä? Voit mennä tonne alueelle päin nyt huolelle. Ja kattoo vähän sitten. Itse mennä semi keskelle, koska sit seuraava alue on tosi tärkeä. Koska tässä on kolme isoa vuorota. Niin seuraava alue merkitsee tosi paljon, että high ground on tässä juttu. Niin kuin me just nähtiin sieltä high groundilta teet äsken. Niin kyllä sä tiedät. Ja totta, se pitää olla justiin korkealla. Niin, koska jos ne on meitä ennen korkealla, niin sit se on vähän fucked up. Lähet, mä mun mielestä voitais mennä tuon keskellä vaan. Mulla on niinku semi hyvät aseet silleen, et metkittely toisaalta olisi ihan jees toinen, mutta noin sieltä tuli, just tuli, se vielä toinen. Katsotaan, lähetään menee alueella skouppi tänne kunnolla keskellä, koska tää seuraava alue määrittää tosi paljon tätä pelin kulkuun. Jos mä päästään high groundille, niin okei, nyt me ollaan tässä. No high ground toi vuori. Olisiko se? Mä en siis katso sitä chattia ollenkaan tällä hetkellä. Tuuppa tota tähän, sit lähdetään menee. Mä menen tohon, tossa on tota noin chesti. Okei. Yhtään haju. Mut koko ajan vähän pysy liikkeessä, koska et jos niillä on sniperissä, niin näkee yhtäkkiä jostain meitä, niin ettei saa nokattua meitä. Tiedätkö? Tai ne ei näe meitä. No ei, tästä ei kukaan näe. Tuu tähän. Mä uskon nyt nää ainakin näkee. Hitto. Tää on hyvä paikka. No tää vähän... Uli toko! Ihan sikana tuli. Ei, miksi se rapsu? Mistä on? Oliko Sautti vai mistä? Mikä toi nyt paikka nyt on tossa noin Sautti joo. Ei, itseasiassa, mitä mä teen? Mä oon tän mukana. Nyt se mä aloin rakentaa ku hullu. Eli Sautti jostain... Ota tähän ne pistä pintaan. Kiitos tilannisesta hei. Okei. Okay. Mistä? Onko se tämän talojen katolla? Mistä? Kunnasta salee. Se voi olla, kun niinku näki meit tosta, niin... No jossain Sautti-sautuestissa mä luulen kyllä. Nyt mä näen. Tää eka Sautti, 195. Tää eka sininen talo, sen katolla. 195, sininen talo, ne on sen katolla. Tai siis se olikin toinen. Toinen villas nimittäin diiliparlat siihen just äsken, eli toinen ainakin siinä katolla. Ja varmaan varoitte, että piikkaa liikaa, kun niillä on sniperi varmaan. Siinä katolla hakkas reijän talon sisälle tällä hetkellä toinen. Okei. Okay. Joo, siellä katolla hakkaa. Mä näen. Joo. Mulla on sen verran panokset, että vois hajottaa. Okei, me ollaan alueella, jes. Me ollaan alueella. Eikä, no niin, ne on nyt tortut housus sen jälkeen. Mä pitää vaan katsoa, ettei kumikaan pääse flänkään, koska toinen on tossa talossa varmasti. Mut pitää katsoa, ettei kumikaan flänkkää meitä, koska sitten jos toinen tulee jostain vasemmalta, sit on aika sikan ihkeä. Mut tiedätkö mitä me voitais tehdä? Vähän mun tekis mieli flänkkää niitä. Tiedätkö, että mä lähtisin tuolta vasemmalta silleen kiertää takaa niitä. Sitten kun ne lähtee puskeet tänne, mä olisin niitä takaa. Oot sä ihan varma, että sä haluat kiertää? No siis, en mä tiedä. Siis silleen mä halusin tehdä, mutta tota... Mut sit me, niin, en mä ehkä mene. Ollaan kuitenkin high groundia tässä, ne joutuu puskeet tänne kohta. Nyt lähtee oikealle. Joo, jää oikea, mä näen. Tatu meni siellä. Mä en näe, kato puska. Tatu meni oikealle. Southwestiin päin Tatu meni ainakin tossa. Molemmat siellä. Osu. Ei. Ui saakeli. Robos osuttu kerran. Tästä tulee niin jännittävä oikeestaan. Oi no niin. Siis mun tekis mieli. Saamme puskee tuon vasemmalta.
Puske. No, okei, okay, mä lähden puskeen. Ui mitä? Mennään bro. Älä rippaa sen. Mä... Okay. Mä yritän vähän puskea silleen tästä sivusta. Et ne ois silleen fucked up. Molemmat ampuu mua vaan. Joo joo. Älä piikkaa hirveesti. Ammu vaan silloin tälle, että ne kiinnittää sun huomio. Mä yritän piikkaa jotenkin takaa, tiiäts. Tai silleen flänkkää. Mä en tiedä, mitä tästä tulee, mutta mä kokeilen. Mä en pysty tuhottaa. Ei haittaa. Älä vaan kuole. Pidä huolta, että sä et kuole. Se on niinku tärkeet. Mä menen itse selkään nimittäin nyt. Mä jännittää. Mut mä oon niitä siellä, jos mä näin toiset alu. Joo niin, oi rapsona mennä. Ammu niitä. Ammu niitä koko ajan. Ei tässä granaatti tai joku hitto. Ammu. Osu, ai saakeli, otti ihan sikana lämää, ota. Anna mennä. Ei vittu! Fail. Mä saan toisen. Joo, hyvä. Wow! Boom! Hei! GG! Let's go! Hyvä sneakasit sinne, let's yes. Go! Woohoo! Ai vitsi se! Hyvä skouppi, hyvin päällä. Toi oli tosi hyvä, GG. Silloin harhautus, se oli hyvä kun sä jaksoit mennä. Mä olin jo. Itse, pitäisikö munkin mennä. Joo, ei vitsi. Niin oli muutenkin niin pieni chanssi voittaa. Come on nyt, kun kyllä. Mä otin high groundin. Oh man, siis mä tiesin, mä niin rakastan tuota flänkkäämistä. Toi on niin snappi. Toi on sika, mä huomaan. Roporage. Roporage snappis rikki. Tää kamo. Mikä en mä halunnut rakennusmodi tähän. Tuottas. No miten vittu, missä se on? Vittu mä arvasin, että vittu rape tulee sen. Jee. Mä tiesin siinä vaiheessa, kun se toinen tippui alas sieltä beissistä. Fuck. Tää. Oh man. Se kiroilee. Mä en kyllä rapsun kappaleen. Kiitos jätkille no, pelistä, niin. Oli kyllä hyvä game. Siis vitsi, tiedätkö, tossa Ropanen sanoi just, että et nyt siellä ei ole kyllä kuin toinen äijä enää tuolla ylhäällä. Jompikumpi puskee ihan varmasti. Löyty se näppäin sieltä. Ai mitä näppäimistä oli? Joo, keräilin 7 näppäin tätä lattialta. Miksi sä silleen teit? Putos vaan näppäimistä, sitä ei tiedä. Miten se putoo? Miten se tolla itestään vaan putoo? Ne vaan putos. Okay. Jos mäkin olisin tommonen, että mulla ei ole naista, että mulla ei ole elämää, niin kyllä mä... Roponen, mieti nyt ihan hetkinen. Kyllä mäkin osasin pelata, niin. Mieti Roponen ihan hetkinen tota sun kommentti uudelleen. I'm a ninja, and I'm gonna get you.